Kuka nousee tähdeksi vuonna 2025? Vuosi 2025 lupaa olla unohtumaton ja menestyksekäs, erityisesti 3 horoskooppimerkille, jotka nousevat valokeilaan työelämässä ja henkilökohtaisessa kasvussa. Näillä tähtimerkeillä on taito hyödyntää omia vahvuuksiaan, kuten luovuutta, älykkyyttä ja johtajuutta, mikä tekee heistä menestyksen avainhahmoja. Tässä videossa paljastamme, mitkä 3 merkkiä hallitsevat mainetta ja vaurautta tulevana vuonna ja miten he voivat maksimoida potentiaalinsa. Oletko yksi heistä? Katso video ja selvitä, mitä tähdet lupaavat sinulle. Kaksoset. Vuonna 2025 kaksoset loistavat työelämän kirkkaimpina tähtinä älykkyytensä ja energisyytensä ansiosta. Luontainen terävä älyisyys ja nopea ajattelukyky tekevät kaksosista erinomaisia luovia ideoiden tuottajia ja uraa uurtavien liiketoimintastrategioiden kehittäjiä. Lisäksi tämä horoskooppimerkki erottuu paitsi innovatiivisuudellaan myös kyvyllään organisoida ja toteuttaa suunnitelmia tehokkaasti, mikä tekee heistä työyhteisön keskipisteen. Kaksoset saavat vuoden aikana myös merkittävää tukea vaikutusvaltaisilta tahoilta, mikä avaa uusia ovia uran edistämiselle. Erinomainen viestintätaito ja kyky rakentaa vahvoja ihmissuhteita auttavat kaksosia loistamaan ja jättämään positiivisen vaikutelman sekä kollegoihin että esihenkilöihin. Vuoden jälkimmäinen puolisko on erityisen hedelmällistä aikaa kaksosille. Uupumaton ahkerointi kantaa hedelmää, ja he saattavat saavuttaa merkittäviä uran huippuhetkiä, kuten ylennyksen tai tärkeiden projektien johtajuuden. Nämä saavutukset eivät vain tuo iloa, vaan myös vahvistavat kaksosten asemaa työelämässä ja tekevät vuodesta 2025 ikimuistoisen menestyksen vuoden. Vaaka. Vuosi 2025 on vaakojen vuosi. Luontaisen johtajuuden ja ihmistuntemuksen ansiosta vaaka loistaa monimutkaisten ongelmien ratkaisemisessa ja resurssien hallinnassa. Jo vuoden alussa vaaka vakuuttaa osaamisellaan suurissa projekteissa, jotka vaativat kekseliäisyyttä ja sopeutumiskykyä. Kyky nähdä asioita laajasta perspektiivistä tekee vaasta tiimin keskeisen jäsenen, joka osaa tehdä strategisia päätöksiä ja inspiroida kollegoita parempiin suorituksiin. Jotta vaaka kuitenkin ylittää kaikki esteet, hän on pidettävä mielessään nöyryys, ahkeruus ja jatkuva oppimisen tarve. Vuoden edetessä vaaka kohtaa yhä enemmän onnea ja saavuttaa merkittäviä virstanpylväitä loppuvuodesta. Näiden saavutusten kautta vaaka ei vain vakiinnuta asemaansa, vaan jättää pysyvän jäljen urallaan ja avaa ovia entistä suurempiin mahdollisuuksiin tulevaisuudessa. Vesimies. Vesimies täydentää niiden horoskooppimerkkien listaa, jotka ovat vuonna 2025 työpaikkojen huomion keskipisteessä. Vesimiehen ainutlaatuiset kyvyt optimoida ja uudistaa tekevät hänestä korvaamattoman voimavaran organisaation kasvulle. Erinomainen älykkyys ja luova ajattelu nostavat vesimiehen johtavaan rooliin. Vuoden alkupuolisko on otollinen hetki vesimiehelle todistaa kykynsä tehdä vahva vaikutus työpaikalla ja saada tunnustusta esihenkilöiltään, jopa ylennys saattaa olla mahdollinen. Vuoden edetessä vesimies parantaa taitojaan ja laajentaa näkökulmaansa, mikä johtaa entistä suurempiin saavutuksiin. Vuosi 2025 on vesimiehelle lupaava ja menestyksekäs vuosi, joka tarjoaa mahdollisuuden tulla todelliseksi edelläkävijäksi omalla alallaan.